Olen Akseli Alajoki, 16 vuotta vanha. Mä opiskelen Stadin ammattiopiston audiovisuaalisella alalla Arabiassa. Lapsena mä katsoin paljon elokuvia ja mietin, että se olisi tosi pähetä olla, totta kai niin kuin kaikilla oli, että olla se elokuva action hero, joka pääsee niihin tilanteisiin. Mä taisin, että kaikista lähimmät se voi tehdä, niin on luoda niitä tilanteita. Ja Nolan on parhain ja se on parhain elokuvan tekijä tänä päivänä, mitä me voidaan saada. Hänellä on niin paljon kaikkia erilaisia taideteoksia ja se on mun suurin inspiraatio. Science fiction. Science fiction on täydellinen genre luoda jotain uutta. Science fictionilla on tapana rikkoa elokuvan perusrakennetta ja luoda siitä paljon mielenkiintoisempi silloin. Mä harrastan teatteria ja isostoimintaa. Teatteria mä oon harrastanut nyt 2 vuotta ja isostoimintaa nyt 1 vuotta aloitan. Niin. Kun mä olin 7, mun äiti vei mut katsomaan Lego-movieta. Mä oon ollut siitä lähtien, kun mä tajusin, että palikat tarttuu toisesta, niin mä oon ollut Legojen suurin ystävä. Mä oon aina rakennellut ja keksin hulluja tarinoita niillä. Siitä se ohjaaja toivekin itse asiassa alkoi, mutta tosiaan äiti vei mut katsomaan Lego-elokuvaa. Mä olin niin innoissani siitä. Tää koulurakennus on yllättävän mukava. Täällä on ihan kaikki niin laitteisto on tosi hyvää ja ite mä oon ton suuri ystävä ton 3. kerroksen biljardipöydän. Kuka olet? Hei, olen Akseli Alajoki. Olen 16 vuotta vanha. Mikä sai hakemaan tälle alalle? Et kysynyt millä alalla mä oon. Ai niin joo. Joo. Millä alalla? Mä olen Stadin ammattiopiston audiovisuaalisella alalla. Tauhuus.